Jurkka tässä editointipöydän alta, moro. Me pidettiin toukokuussa 25 Tampere JS Meetup meidän toimistolla ja mulla oli kovasti tarkoitus tallentaa mun esitys sieltä jaettavaksi kaikelle kansalle täällä internetissä. Mä unohdin kumminkin sitten painaa rekkiä ennen esitystä ja tajusin tämän mokavasta puolessa välissä showta, jolloin oli jo myöhäistä. No mä tajusin sitten, että mähän voin korjata tämän mokan vetämällä tämän esityksen uusiksi meidän koodikornerissa. Meillä on aina firma Weeklyn perään tällainen hetki nimeltä koodikorneri, missä kaikki saa esitellä kaikkea koodiin liittyvää pienellä kynnyksellä. Esim. Vaikka jotain uutta ja mielenkiintoista, mitä on oppinut, tai vaikka projektia, missä sattuu juuri työskenteleen tai koodaan omalla ajallaan. Linkki tässä esityksessä käytettyyn projektiin löytyy tuosta alta kuvauksesta. Jes, mennään sitten showhun. Jes, eli viime viikolla oli toi Tampere JS ja käydään siitä noin mun setit viime viikolta läpi ihan suomeksi. Puhuin tosiaan aiheesta noi View Transition API ja miten sitä käytetään Reactin kanssa. Ja tein siihen sitten vähän demoja ja muuta, mutta mennään se puheosuus ensin. Eli tämä View Transition, niin se on selaimista löytyvä natiivi API, millä pystyy tekemään tämmöisiä niin kuin animaatioita UI-tilasta toiseen. Miten se niin kuin käytännössä pelittää suunnilleen on se, että kun se transitio tai siirtymä alkaa, niin selain vähän niin kuin ottaa screenshotin siitä kyseisestä tilasta. Sitten se siellä taustalla laskee sen, että miltä se niin kuin lopputulos näyttää. Ja sitten se jollain heuristiikalla koittaa laskea siihen sitten se animaation väliin. Ja siihen animaatioon sitten vaikuttaa erilaiset asetukset, miten se animaatio on tehty. Ja yleisesti ne animaatiosäädöt tehdään CSS:n puolella. Ja mikä tässä on hauskaa, niin on se, että tämä toimii sekä tuommoisissa niin kuin single page appissa että sitten multi page appissa. Eli jos on tämmöinen niin kuin perinteinen spa, missä niin kuin ei tavallaan niin kuin vaihdeta sitä sivua, vaan aina vaan päivitetään sitä, niin kuin välttämättä ei edes urli muutu, niin koko aika siellä liikutaan. Niin niitä voidaan animoida, mutta voidaan myöskin tämmöisiä ihan perinteisiä niin kuin palvelimelta tulevia niin kuin HTML-sivuja siirrellä keskenään. Ja tämä jälkimmäinen on vielä yllättävän helppoa, niin siitä on esimerkki tulossa. Ja sitten tämä on hieno ominaisuus suoraan, että silloin kun se transitio on käynnissä, että kun tehdään sitä jotain sikasiistiä 10 sekunnin siirtymää näkymästä toiseen, niin vaikka se käyttää siellä kliksuttelee ympäriinsä siellä käyttöliittymässä, niin se ei vaikuta siihen niin kuin ohjelman tilaan. Ja niin kuin, se on niin kuin lukossa automaattisesti, niin siihen ei niin kuin tarvitse puuttua niin kuin oman ohjelman puolella. Ja se mikä tuossa on, kun sitä sitten käytetään vaikka Reactissa, niin sä et voi niin kuin vaikka setstateillä niin kuin tehdä näitä transitioita, vaan se täytyy olla aina tämmöinen asynkroninen operaatio. Eli silloin kun route muuttuu tai start transition hookissa, just deferred value hookissa, tai sitten jos käyttää suspensea, millä pystyy tekemään just näitä vaikka lataustiloja, kun odotetaan vaikka vastausta jostain palvelimelta. Ja nämä transitiot toimii suoraan niin, silloin, kun ne tehdään niin kuin ihan vaan JavaScriptillä ja CSS:llä tai pelkällä CSS:llä, niin ne toimii melkein joka selaimessa. Tiettyjä rajoituksia on muistaakseni iOS-puolella. Viimeisimmässä Safarissa toimii ainakin työpöydällä. Tästä tuli keskustelua siellä Tampere JS:ssä. Joku tiesi sitä asiaa paremmin, oli testannut enemmän kuin yhdessä selaimessa, toisin kuin minä. Ja sitten Firefoxista se puuttuu vielä. Mä en tiedä mikä sen status on, että koska se on tulossa, jos on tulossa. Mutta se ei ole sillä niin kuin maailmanlopun murhe, että jos sen kanssa pystyy elämään, niin se vaan se transitio silloin puuttuu. Että se on sillä taaksepäin yhteen sopiva, että se ei riku mitään. Ja
Multipage appissa tosi helppo lisätä, niin tuossa oikealla näkyy nyt toi, että niin mikä on se perustaso, mitä siellä vaaditaan. Että tuon pistää CSS, niin sen jälkeen niin sivulataukset niin kuin feidaa keskenään ilman mitään muuta. Niin sen jälkeen sä voit niin kuin hienosäätää sitä sitten tarpeen mukaan. Ja sitten jos niitä transitioita haluaa tehdä niin kuin yhden sivun sisällä ilman, että se route muuttuu, niin silloin tulee kuvaan sitten nämä transition-nimet, niin ne täytyy olla uniikkeja siellä. Näihin tulee sitten niin kuin esimerkkejä tuolla myöhemmin demoissa. Ja CSS käytetään tätä view transition namea, se on tuossa nyt JavaScript-syntaksilla kebab-keissinä, mutta se olisi sitten niin camel-keissinä siellä CSS:n puolella, kun tehdään niitä nameja. Ja Reactin puolella sitten se on pelkästään toi name-parametri. Ja tosiaan näitä pystyy sitten niin kuin sotkeen keskenään, että niin kuin näitä voi määrittää CSS-puolella, niitä voi pitkälti määrittää sitten tuon niin kuin Reactin puolella, niin me nähdään kummastakin esimerkkejä tuossa sitten tänään. Ja sitten siirrytään sinne, että mitä se tarkoittaa, että Reactilla tänä päivänä käytetään tätä, niin me tarvitaan experimental-versio tuosta React 19, ja se asennetaan tollain, että sinne annetaan versioksi toi experimental. Ja tämän lisäksi me tarvitaan jonkinlainen routtaussysteemi. Et se routtaus voi olla vaikka tämä Tanstack router, mitä me käytetään tänään. Se voi olla React routeri, se voi olla Next.js:n routtaussysteemi, kunhan se on joku 15. joku semmoinen aika tuore, se täytyy sieltä Nextin asetuksesta käydä vääntää päälle. Ja myöskin, niin kuin jos ollaan React-maailman ulkopuolella, niin jossain niin kuin muissakin systeemeissä, mitähän niitä oli, jotain Apolloa ja tämmöisiä niin kuin front- ja full-stack JavaScript-frameworkkeja, missä niin kuin sä pystyt jo tänä päivänä kanssa näitä käyttää. Ja tosiaan, jos haluaa, niin näitä pystyy sitten tosiaan sillä niin kuin raalla JavaScriptillä suoraan DOM-ja mälväten ja CSS:llä tekee. Mutta nyt mennään vielä tuolla React 19 experimentalilla. Ja miten tämä sitten otetaan käyttöön tuolla React-komponenteissa, niin meidän täytyy importata tämmöinen unstable view transition, ja me annetaan sille tuommoinen helpompi nimi sitten kuin view transition. Ja se on niin kuin komponentti, että me käytetään sitä komponenttina, niin siinä on toi image-elementti, HTML-elementti käärästönä tuon transitioon. Siellä on taika on oikeastaan se, että meillä on tämä view transition name täällä, mikä on tämä TJS-logo. Hei, tuosta äskeistä vielä niin sano se, että tosiaan täällä tämän stackin puolella meidän täytyy määrittää tämä default view transition true, muuten mikään ei toimi niin kuin React-puolella. Ja tosiaan täällä kun on tämä transition name TJS-logo, niin se on tämä elementti nyt täällä sattumoisin, ja se oli myöskin tuolla aloitussivulla. Että jos mä täältä klikkaan, niin se hyvin nopeasti nyt sattui tällä kertaa rendaamaan sen suoraan tänne. Ja jos me palataan, niin se lentää taas tonne ylös sitten, niin kuin skaalaten ja siirtyen. Ja sitten voitaisiin katsoa niitä demoja. Niin häikäiseviä demoja luvassa, pitäkää hatuista kiinni. Niin tämä on nyt sillä että tässä ei niinku vaihdeta routesta mihinkään, ja kun mä klikkaan tätä, niin se animoi. Ja kun mä klikkaan uudestaan, niin se taas siellä animoi. Ja animoi joskus vähän enemmän. Ja miltä tämä näyttää sitten tuolla koodin puolella, niin täällä on sitten toi importti, mitä me katsottiin äsken. Ja sitten meillä on tuo use transition tuodaan myöskin sieltä Reactista, koska muistetaan se, että nämä pitää tehdä siellä niin kuin asynkronisissa operaatioissa, että use state ei riitä. Ja täällä meillä on use transitionista, sieltä hookista otettu tämä start transition, me käytetään sitä. Ja sitten meillä on positionia varten, että meillä on nyt 4 näitä
vaiheita, mitä me loopataan tuossa ympäri. Meillä on tämä View Transition komponentti, mihin me räpätään tämä meidän pyörivä animaationappi. Ja siellä sitten me ollaan, syötetään sinne suoraan CSS tässä tapauksessa. Niin transition parametrille annetaan tämä CSS-transformi, että se puolessa sekunnissa vähän niijaten animoi sitten aina tilasta seuraavaa. Ja täällä klikatessa me aloitetaan tosiaan sillä Start Transitionilla ja päivitetään stateä, niin se mahdollistaa se, että se animoi. Onko mitään kysymyksiä tässä kohtaa vielä? Jos ei, niin eteenpäin. Sitten toinen demo. Meillä on tämmöisiä laatikoita täällä, mitä me voidaan lisätä. Ja me nätisti animoi tuolla sitten, kun niitä tulee lisää ja poistuu. Ja jos me oikein hurjaksi heittäydytään, niin tehdään oikein kunnolla näitä tänne. Ja jos mä nyt sitten niin poistan, sanotaan vaikka tämän täältä, niin hyvin nopeasti animoi, mutta jos katsotte nyt vaikka tätä boksi 17, niin se automaattisesti lentää tuolta animoinoiden kaikkien ylitte tänne paikkaan ja rivit menee tasa. Ja niin kuin, kuinka vähällä tämän on saanut aikaiseksi, niin hyvin samannäköistä settiä. Meillä on noin 4 ensimmäistä boksia tuossa UStateissa alussa. Ja remove box ja add boxi, niin ihan peruskoodia, mälvätään sitä arrauta siellä. Ja start transition tapahtuu, kun me painetaan sitä meidän add box-nappia. Ja myöskin sitten, jos klikkaa sitä boksia, niin sieltä removataan sitten se kyseinen boksi. Ihan arraun näpläystä. Täällä on taas tuonne Styletäkiin pistetty toi transitio. Ja tässäkään ei mitään tämän ihmeellisempää, että muuta ei tarvitse. Et miettii sitä, että mitä pari vuotta sitten vielä minkälaisen määrä JavaScriptia jonkun tommosen rakentaminen vaati, niin nyt tulee kaikki vähän ilmaiseksi. Ja sitten vielä viimeinen demo. Mä tein tämmöisen hienon Netflix-kilpailijan. Ja täällä jos valitaan elokuvia, niin tää sitten vie tämmöiseen elokuvakorttiin, jossa skaalataan tää elokuvan juliste tänne oikealle ja sitten tänne tulee nämä yksityiskohdat. Ja sitten kun mä suljen tän, niin se animoi takaisin. Ja noin vielä animoi tuolta noi tekstit, että jos mä nyt vielä tuosta valkkaan uudestaan, niin näette, että se tulee omalla animaatiollaan täältä nämä tekstit sitten. Ja tää toimii vähän vaihtelevasti, että esimerkiksi tää Dark Knight on jostain syystä semmonen, mä en tiedä, se on ehkä jotain tekemistä ton pitkän tekstin kanssa, mutta se vaan napsahtaa. Se on vaikea varmaan tuosta striimin yli nähdä, mutta täällä livenä se vaan feidaa. Se ei animoi nytten tätä, vaikka koodin puolesta ei ole mitään eroa, mutta se on jotain bugaa jossain kohtaa ja luultavasti se on se selain API, mikä siellä itsessään bugaa. Ja miltä se koodi näyttää, niin ei suuria ihmeellisyyksiä edelleenkään. Täällä on esimerkiksi annettu toi description-niminen nimi näille animaatioille, jotka me nähtiin täällä sivussa. Eli se on tämä osuus. Ja
sitten jos me etsitään tuolta meidän CSS:stä, niin täällä on descriptionille sitten niin on nämä tilat new ja old. Ja nämä niin kuin kuvaa sitä, että niin kuin, mikä se suunta on, että kun mennään toiseen, niin käytetään toista, tai niin kuin, kun mennään uuteen tilaan, käytetään toista, ja kun palataan siihen vanhaan tilaan, niin käytetään toista. Ja täällä vaan kommentoinut pois tämän kokonaan tämän animaation, koska mä haluan, että silloin kun tämä animoi, niin kun me ollaan poistumassa tästä elokuvasta, mä painan niin pois, niin mä haluan, että se häipyy niin kuin välittömästi se teksti sieltä, koska se näyttää rumalta sitten, kun se kortti katoo. Ja sitten se teksti lähtisikin niin kuin tuossa vaan kaiken päällä rullaan pois. Ja sitten täällä kun me liikutaan yhdessä routessa pelkästään, eikä meillä ole niin kuin sen ihmeellisempaa muuta kuin tämä Start Transition, niin me tarvitaan uniikit nimet näille leffoille, koska koska se on niin kuin kahdessa paikassa siellä DOMissa, tämä Selected Movie tai niin kuin movie, että se on niin kuin DOMissa se on tässä, mutta se on myöskin täällä. Ja silloin kun se on täällä, sillä pitää olla sama nimi kuin sillä oli täällä. Tai muuten se rupeaa niin kuin virhettä näkyy konsolissa, että hei, että sulla ei ole nämä uniikin nimisiä nämä muutokset. Ja täällä on myöskin sitten säädetty tämmöinen, käytetty tässä View Transitionissa nyt, niin täällä se on niin käytetty tuolla name-parametrilla, mikä tehtiin tuolla ylempänä CSS:llä, eli sen voi niin tehdä kahdella tavalla. Et tietenkin Reactin kanssa sä haluat mieluummin säätää tällä Reactin puolella mahdollisimman paljon, etkä siellä CSS:ssä, niin se on hyvä. Ja jos sä haluat sinne niin kuin CSS-puolelle, niin kuin, että sä kovakoodaa niitä animaatioita tänne, niin sä voit sitten määritellä niitä tämmöisellä niin kuin default-parametrillä. Ja jos ton niin kuin katsoo tuolta CSS:stä, niin täällä on taas toi old ja new, ja se käyttää tämmöistä niin kuin piste, niin kuin tätä luokkasyntaksia. Ja sillä saadaan se niin kuin, saadaan sitten niin se leffa sieltä tulee niin kuin tämän nimisellä animaatiolla ja asetuksilla. Joo, se oli viimeinen demo. Onko näistä demoista mitään kysyttävää? Jos ei, niin mennään taas eteenpäin. Muutama slaidi vielä. Mitä ongelmia tuli? Toi Experimental React, niin se on siitä ikävää, että niinku aina kun sä yrität asentaa jotain muita paketteja, niin toi rupeaa npm huutaan siitä, että nyt sulla on väärää versio sitä sun tätä. Niin siinä joutuu aina tekemään semmoisen niinku pyörityksen, että sä ensin niinku uninstalloit ton Experimental ja installoit vaikka React 18 ja sit sä asensit ne sun paketit ja sit sä taas se Experimentali takaisin. Et siitä niinku pääsee kai eroon sillä, että asentaa sillä Legacy PerDeps-vivulla noi paketit, mutta niinku on se nyt sitten niin paljon parempi homma. Että niinku, no, silloin kun mennään Bleeding Edgeen, niin näillä mennään. Ja sitten yksi iso ongelma oli tämä, että niin nämä transitiot niin ne laukee yhtä aikaa tuolla sivulla useasti. Et mä olisin halunnut pistää nämä kaikki demot suoraan näihin slaideihin sisään. Mutta sitten ne slaidit niin rupesi animoimaan, tuli aina sitä slaidin siirtoanimaatio samalla kun tapahtui ne kaikki muut transitiot, niin sen takia mä pistin ne demot tonne niin omille sivuille ja omiin routeihinsa. Et niin kuin, mun tutkimustyö tämän osalta, että mistä se johtuu, jää yhteen YouTube-videon kommenttiin, missä arvattiin, että se on selainbugi. Sen syvemmälle mä en tiedä, mutta ehkä sekin sitten selviää, että onko se sitten niin kuin Reactin vai
Reactin vai sitten Chromen bugi. Ja sitten toi, että niinku ihan kaikkea ei pysty niinku säätämään tuolla Reactin puolella, että niitä pystyy tosiaan, että se on ehkä niinku rikkaus, että ongelma, että niitä pystyy säätämään siellä CSS, mutta se ei ole niinku kovin niinku React-maista hommaa, että sä säädät jotain niinku UI-käytöstä sieltä niinku CSS-stä. Et se on aika sillä, että jos sä heität sen koodin vaikka jollekin tyypille, joka ei tiedä yhtään, että mitä nämä on, tai mitä sen pitäisi tehdä, niin se ei ole ihan niinku niinku päivän selkeää, että millä sieltä sitten niinku saadaan niitä asioita korjattua ja muokattua, jos tulee tarvis. Että ehkä siihenkin tulee jo jotain parempaa apia tai tämmöistä näin, niin aika näyttää. Tuossa on muutamia linkkejä sitten, mitkä oli mulle avuksi tätä tehdessä. Et niistä nyt ei se enempää rupea käymään läpi, mutta jos tämän repon käy tsekkaamassa, niin siellä löytyy myös READMEn lopusta nämä kaikki. Ja tuossa on QR-koodi, millä pääsee suoraan tuohon linkkiin, mikä näkyy tuossa alhaalla, niin tämä löytyy sitten mun GitHubista. Semmoinen varoituksen sana, että tämä on hyvin vahvasti vibe-koodattu tuolla Copilotilla ja agenttimoodissa. Niinku varsinkaan tätä ei kannata minään tämän Stack Routerin niinku tutoriaalina pitää. Et se on ensimmäinen kerta, kun mä tämän Stack Routeria koitin ja se on luultavasti ihan päin mäntyä, että miten se on tehty. Niin. Joo, se oli siinä. Onko vieläkään herännyt mitään kysymyksiä? Yes. Ok. Jos ei, niin mä ainakin tuon nauhoituksen katkaisen ja katsotaan, että jos sitten joku uskaltaa jotain kysyä.